Veronika tietää jo minne ollaan menossa. Yritetään nyt paremmilla evällä, että nyt olisi tarvinnut siihen minun kulkupaikalle pitkiä. Eikä mitään. Siis lauantai-aamupäivässä ollaan, tai kello on jo 11 lähti tuo vähän hittala käyntiin. Ei Veronika, vaan minä. No oli siinä vähän pientä kotihommaa, 9 nukuttiin, katoin sitä Harry Potteria. Eilinen ihanekkakunteko video latautui niin hirveän hittaasti, en tiedä mikä, oliko säässä vikaa vai minussa vikaa vai luojassa, mutta ootin, että se nyt tuli valmiiksi ja sitten samalla katoin kyllä Harry Potteria ja se kesti vielä, kestikö se puoli yhteen tai vähän yli 10 yli 1, kun se loppui se Harry Potteri. Siis oon nähnyt monen kertaa Harry Potterit ja lukenut kirjat ja kannesta kanteen, mutta tulipahan katsottua taas jälleen kerran, niin sitten 9 nukuin tänä aamuna, niin sekin vähän teki, että aamukahvit ja puurot kotona otin ja meinasin, otanko Veronikan matkaan vai enkö, mutta kyllä se niin kuin siltä vaikutti, että se haluaa lähteä, kun minä sanoin, että mökille lähetän. Mutta pitemmittä puheitta, niin rupen nytten korjaamaan tai laittamaan toimintakuntoon tämmöistä pienkoneöljyä. On, ja nyt osaan oikein sen reikäänkin kaataa. Kiitos neuvoista. Kuuskolon avaimia on mukana. Mutta viritellään tuo sähköjohto ensin ja laitetaan semmoinen hyvä työskentelyasento taas, että suoralta selältä saan siinä toimia ja ei tarvitse kumarassa olla. Ja sitten että jouhevasti saan tuosta noita pölkkyjä. Siinä on vähän sellaisia, mitkä halkomakoneilla halotaan, mutta halotaan kumminkin, jos saadaan kone toimimaan. Kyllä mä luulen, että se oli taas vaan minä väärän reikä, en sano mihin. Siis, mutta tuohon koneeseen kuitenkin, niin, mutta väärään kohti panin sitä öljyä viimeksi, niin ei se siitä haehtu pois. Niin katsotaan, nyt siinä on neuvojen mukaan, saamien ohjeiden mukaan, niin siinä on kuuskoloavaimen takana, tai ruuvin takana sitten tuo mittatikku kiinni näkee. Että veikkaan, että siellä on kyllä öljy niin vähissä, että siitähän se johtuu, että tuo ei enää luistellut tuo halkaisu, sylinteri, oliko oikein sanottu. Mutta jatketaan. Pitemmittä puhetta piti jatkaa ja tähän sitä vaan jää, että jaa, missä mun työjarrut on. Nehän ne on vielä haettava. Autossa on ainakin yhdet. Tässä on, niin kuin olette huomannut, niin tämä särky ihan uutena. Taisi olla ihan ensimmäistä kertaa käytössä ja oli oikein ammattimetsuri, joka kaatoi isoimpia puita ja sitten auttoi halkomisessa. Ja häneltä putos ei ollut hänen vikaa. Sitä on käynyt minullekin monta kertaa, että pölli tästä pyörähtää. Ja se pyörähti vaan sillä tavalla, että se pyörähti tämän sähkö johon kiinnikkeen kohdalla. Se nyt on epäasianmukaisesti siihen teipattu. Mutta kyllä se on siinä nyt pysynyt, kun olisi sähkömiehen teippiä jotain parempaa. Tai sitten, ei katso, nyt iso homma on uusia koko systeemiä, jos se nyt rupeaa siinä vaivaamaan. Mutta kyllä se on ihan hyvin pelannut. Kokeillaanpas varsin. Mitenkäs päin tämä nyt tässä on? Ihan oikein päin. Joo, ei se liiku mihinkään. Se on ihan nyt jumissa. Minä rupean laittamaan öljyä sinne. Ihan hyvä oli senkin takia vähän viivästyttää lähtö, kun yöllä oli taas pakkasta. Ja nyt vähän kivasti päivä lämpiä. 6 astetta oli jo lämmintä. Eihän se onnistu yhdellä käillä, kun kumpaan suuntaan tuonne päin. Mikä ettei. On se kiva, kun on
Jos en tekisi videoita, niin enpähän olisi tätäkään tiennyt. Onhan tähän varmaan ollut ohjekirja ostossa mukana, mutta mitäpä sitä ensin sitä ruvetaan koneetta käyttämään ja särkemään mahdollisesti ja sitten luetaan vasta ohjekirjaa. Mutta netistähän saa ohjekirjoja, jos ei ole tallessa. Tässä on mittatikku, no niinpäs on. On kilometrin pituinen. Pitää kestää paperilla pyyhkeistä. Veronika Sypiheinen. Ei sitä tiedä, ruppeeko luntasatama on vähän epävakainen kuitenkin tämä sää. Katoin minä säätiedotuksen, mutta en minä siitä suonut selvää mitään. Tänne luppaan. Missä tässä nyt on sitten jonkun sortin merkki? Ja sehän se on tämä, onko se sitten realistinen tämä mittaustulos, jos tämä on näin. Tässä pystyy asennustamaan. No joka tapauksessa eihän siellä ole öljyä juuri ollenkaan, jos oikein tulkit sinne. Kai se nyt tuossa asennossa pitää kahtoa öljy, kun ei se vaakatasossa taas näitä todenperäisyyttä luulisin. Tämä nyt jos on väärää, niin sitten se on väärää, mutta tuskinpa ainakaan pahentaa. Mitenkä paljon minä uskallan tänne kaataa? Kannattaisi lukea ohjekirja. Siellä olisi nyt niin kuin vajaa desi. Luulisin, että olisi tuo nyt muutaman desiin tuo öljytila. Veronika on syönyt juonumme missiin koko innoissa juoksoa, niin sitten lähettää ja janottaa. Ja ainakin siellä on enemmän kuin pitkin aikaa. Näkyykö estikuussa vielä? Jonkun desiin veikkaisinko, pari desiä, olisiko? Ei näy estikuussa vielä. En nyt ihan tätä pullollista kaffetta. No, käsi rupeaa puutuu paha asento. Ei sillä vieläkään, en minä ole vielä tässä pannut edes kahta desiä. Oi. No nyt ainakin näyttäisi, eikö jo tule yli. Eihän se varmaan sama asia ole kuin automoottorin lisätessä, kun luulisi, että tuossa nyt ei haittaa mitään, vaikka se olisi ihan täynnä. Naisten logiikalla ajateltuna. On siellä nyt. Mä veikkaan, että semmonen 2,5-3 desiä oli tämä tilavuus. Voi kun lähtisi toimimaan, olisi ihan kivaa. Kivaa hommaa tälle päivään. Jos ei ala sataamaan. Noin. Minnekä meni minun pieni valkoinen pörrökoira? Tuolla menee auton luona.
Siellä on vettä, se pääsee tuolta juomaan. No, minä laitan taas koneen työskentelyasentoon ja jatketaan. Kyllä rupesi puitten halkominen sujumaan. Kiitän lämpimästi todellakin saamistani neuvoista. Miten mä nyt saisin näytettyä? Miten liukkaasti liikkuu? Vähän oppii. Miten tätä saisi nopeutettua? Onko se espanis vahvempaa, paksumpaa öljyä, niin taas puolta nopeammin. Minä pistän tähän sitten aina tuon kalikan, kunhan nyt saan semmoisen kässiin, että se ei palaa tuo mäntä välttämättä. Siinäkin säästää aikaa, kun sitkee pajuuko tämä. Ja ihan laho. Säästää aikaa sitten, kun turhaa sitä ajattaa tänne. Onneksi koira ei karkaa. Ei ole sitä huolta. Tää välillä päästää se sisältä. Ottaa joku matto tähän, niin saa lämmitellä. Mutta ei se yllöisi se maton päästä. Mä en näy sen maton viereen. Kahtokin, miten laho onkohan. Ja voin puolittaa vaikka tuolla ulkokrillissä. Vielä vähän tuulee. Olen käyttänyt myös sitä konstia, että tähän nyt laittaisin jonkun toisen pöllin, joka vielä työntäisi tätä loppuun asti. Mutta siinä on se vaara, kun muutaman kerran on ollut läheltä, piti tilanne, että se ponkasee siitä pois. Olen itse asiassa saanut otsikkoonkin. Silmälasit suojelittanut silmää, eikä silmälasitkaan kyllä ei särkynyt, korkeintaan naarmuuntu. Se on semmoisessa tapauksessa, kun koivu pölliä halkasin, missä oli oksa ja se nahnitti sitä oksaan kohdalta ja sitten yksi kaksi vapautukin ja pomppasi kalikka ohta. Mutta kyllä se kokemuksen kautta niin tietää vaaran paikat. No minä rupean repimään erilleen tai jätän sen tälleen ja polttaa vaikka tuolla ulkotakassa tosiaan. Voi kuulta, kun siellä on ihan märkää. Ihan märkää on siellä. Tuo näyttää niin paksulta tuo koiran turkki, kun sitä on talven ajan lyhennetty alahelmoista, että ei lumipaukut sinne kerry ja kaiken roskansa kerryttää. Mutta mulla ei ole kunnollisia ohennussaksia eikä oikein taitoakaan, niin se on vaan paksuntunut tuosta vartalo ympäri. Jätetään tuo hautumaan. Mä haluan vaan nämä isommat ja onhan tuossa näköjään niitä aika tavalla. Olen ollut tyytyväinen ja muutama kommentoijakin antoi ymmärtää, että ovat olleet tyytyväisiä tähän. Tää on vähän tämmöiselle naisimmeiselle vähän. Tääkin on ihan laho keskeltä. On mukava kirveelläkin, niin kuin olen sanonutkin, että sitten kun on aamupakkanen ja niin nehän halkii tosi helposti, mutta kyllä mä tykkään tälläkin. Semmoista rauhallista verkka saa tahtia ja ei hirveä hikikä tulee ja sitten saapi semmoista ajatustyötä tehdä samalla. Miettiä syntyjä syviä ja elämän tarkoitus. Noin. Hyppää vaan, hyppää. Ajoin auton tuohon, että saan kuunnella radio, kun ei ole nuo kuulokkeet mukana ja sitten Veronika pääsee tuohon lämmittelemään. Ei sitä jo viihtyä autossa, kun
kuin en minä ole. Tuo, enemmän näitä oli väärin arvioin ja väärin katoin. Siis tässä on suurin osa on näitä halottavia pöllejä. Oksia oli tuossa päällä, viskeli niitä tuonne, mitä ei tarvi halkoa. Ja on sitten nyt puolet jo halottu, rupeaa nälkä painamaan pieleen, niin kello on 12, niin pistetään vielä muutama pölli halki ja lähdetään ruuan laittoon. Kylläpä siinä olikin urakka ja aika sitkeitä oli muutama, tietysti kun on jo kostuneet tuossa, eikä ei ollut enää jäisiä, niin helekkarin sitkeitä muutamat, mutta kyllä minä ne sain, en minä malttanut syömänkään lähteä, minä vaan jatkoin ja jatkoin ja jatkoin pölli kerralla. Että se on, siitä sen tietää, että se on mielestä puuhaa, kun se ei malta lopettaa, mutta mitään käsitystä ei ole paljon, kun on kello nyt, niin nyt lähdetään ottamaan palasta. Veronika on nukkunut autossa ja sitten lähden kahtomaan tuolla alapuolella, onko miten märkää, kärsikö sinne mennäkään. Vai pitääkö ne pöllit roodata kottikärrillä vaikka tänne sitten, jos upottaa niin paljon, ettei kestä tuota koneetta. Mutta katellaan, käydään syömässä välillä. Laitetaan takkaan, tulee, että paistetaan jokunen makkara. Ja meinasin tehdä taas sitä helmipuuroa, se on niin hyvää oikeita mökkiruokaa. Mikä Veronikalla? Mikä sinulla on? Mikä? Mikä sinulla on? Tämä mamma antaa sinullekin ruokaa. Niin, sinä et aamulla malttanut kotona syödä, kun sä olit niin innoissa. Niin, nyt ollaan puusavo tässä. Niin, otahan vettä. Onko sulla punkki tuolla lapojen välissä? No on. Nyt niitä ruppee olemaan. Voi hyvä ihme. No, katsotaan, että tulee syttyä. Ruvetaan puuron keittoon ja sitten hiiloksella paistetaan makkara. Veronika arva. Se on vähän niin kuin minä, että piilossa on kamerasta mieluummin kuin lähikuvassa, niin ei ole minulta niin vissiin makkaranpaistovideo tullutkaan milloinkaan. Tuohon vielä yksi oksan kohta jäi palaamaan, niin antaa sen nyt palaa rauhassa ja sitten paistetaan makkara. Veronika tykkää nyt, se jotenkin on kotiutunut, vaikka täällä on se Taru ja Jouni hajuja, mutta silti sitten täällä haisi vielä vitsi, että suututtaa, niin munkin paisto rasva. Tuo ei varmaan tuo liisituuletin kunnolla vedä, se ehkä pyörittää vaan sitä täällä sisätiloissa sitä. Niin vähän oli semmoinen kärry, tietysti kun se tarttuu verhoihin ja tekstiileihin ja pintoihin, niin taitaa pitää vielä kuitenkin juhannussiivous tehdä, niin no haihtuuhan se. Ei niin kylmää ollut, niin tuossa on tuuletusräppänä semmoinen vanha ajan, niin en ole sitäkään viittinyt päälle jättää. Tai päälle kuin auki. Nyt rupeaa jo ihan pehmeitä puhumaan. Silti kyllä, niin nuo, haloon kyllä nuo loput, vaikka oli mitä oli. Katoin Charlesin kuninkuusmeno ja kuninkuusraveja äsken vähän aikaa, mutta ei mua hirveästi kiinnosta. Se musiikki ja kirkkomusiikki ja semmoinen, onhan se prameeta ja hieno, mutta ei niin paljon kiinnostunut. Vähän aikaa katoinpa niin kiinni. Kello on nyt jo yli puoli neljä. Tästä mä nyt sitten käytännössä, kun tässä on tämmöinen ilkeä tämä luukku, tämä ei pysy auki. Tämä pitää pitää toisella kädellä. Aika lämmin paikkaan tämä. Nonne. Vai ei saa kapanossia paistettua. Pitäisikö panna tuota vähän pienemmälle eteen varmaan tälle kamerallekaan. Hyvä olla ihan tuossa. Rumasti luukusta heijastuu kaikki muu paitsi tuo. Hiilos. Lupaavasti jo tirisee. Pannaan vähän nuun. No ei se siltikin ottaa peilaa tuolta
heijastuksia, mutta peilatkot. Kyllä sillä makkarakki on. Meni syömään, minä laitoin sille ruokaa. Ja vettä. Ja... Kiva on nyt, kun ei ole niin hirveän levoton niin kuin silloin vapun tienoilla, kun oltiin. Molemmat kissat jäi sisälle, meillä olisi mahdollisuus jäädä nyt vaikka yöksi. Mutta kun ei tätä jää tätä hommaa, tietysti huomenna olisi voinut vaikka siivota, mutta on sitä kotonakin. Oma koti kullan kallis. Ainakin jos roudaisi nuo, jos ei ole muualla kuin tuossa, mikä ikkunasta näin, niin kaksi kottikärillistä ehkä noita. Siinä nyt näyttäisi olevan aika pieniä pölliä. Otetaan pois ajoissaan, en putto. Kävi vanha-aikaisesti, eli palo toiselta puolelta. Mutta eikö ne ole niitä terveellisiä karsinogeenejä? No sanottaa, että aika harvoin syön minä ja varsinkaan palannutta. Kerran 10 vuoteen, niin johonkinhan sit on kuoltava. Kohta sopii panna pellit kiinni. Oli niitä tuossa enemmän kuin mitä minä arvioin ja aika isoja on. En ruppe kottikärrillä. Niitä kyllä ainakin... Tällä hetkellä on sitä mieltä, niin minnekään siirtelemään. Ja sitten tässä on vielä tämmöinen pikkuinen nökkönen. Niin, haluan ainakin nyt nämä tästä vielä. Ja katsotaan sitten, siirränkö tuon koneen tuonne alemmas. Pistorasioita on hyvä olla talon ulkopuolellakin, niin hyvä tämmöisellä sähkökoneella sitten työskennellä, kun yltää. Yltää ihan kevyesti roikka. Hyvin halkes vanha vaahtera pöllikki, vaikka on paksu oksan kohta. Ei ole mitenkään sitkeä. Tietysti nämä on tässä kuivemmassa ollut, kun tuolla oli melkein ojassa valumavesien kulkureitillä. Lahohan tämäkin on ihan... Tuossa oli 2 vanhaa vaahteraa. Nättiä ne oli, mutta tulivat aikansa päähän. Siihen saa jää koneen nyt huilaamaan. Ne on nyt pöllit halottu ja nyt lähdetään saunan lämmitykseen. Tuo jäi tuo pikkunen. Kasa on jo yli 5 kello, en jaksa enää kyllä. Olokkaan. Se on siinä ja siinä pääseekö uimaan. Se on just tuosta tuohon matalikon reunaan, niin sulaa sitten syvenis, että olisi se kunnollinen uima. Alue se on tuosta tänne päin niin matalaa tuosta jääreunasta. En tiedä, katsotaan.